Moro! Mitä vittu sä ajelet täällä? Minun lapset Siis- pyörii tässä tiellä. Jaa, anteeksi. En mä kyllä nähnyt mitään lapsia. No, ne kyllä oli tässä pihalla äsken. Ne meni sisälle, tuli kertoa minulle. Joo, no. Mitä vittu, sä oot vitun tyhmä. En mä kyllä oo mitään Annapa mä katson lapsia. sun rekisteri. No et sä nyt kyllä kato sitä. Näytä minulle Ei, sinunkin ei, rekisteri. ei näe. Mennäänkö sitä oikein vielä eteen? Ota. Tää helvettiä se tekee. Tää se tuolla kujalla. Tää on vittua. Ulos ota. Lähtekö se perä? Ei jumala. Ui vittu. Ui. Oi sooton. Joo no. Kääntäis jättää mut rauhaa. No joo. Ei tässä muuta ku lekeet käy, jos haluatte lisää.